Ja tervetuloa taas Lounaan läpiin. Ollaan saatu vieraita Nordic Inertialta ja Jussi Collin tänään meillä täällä vieraana. Morjes. Ja haluaisitko Jussi nyt kertoa heti alkuun, mitä Nordic Inertial tekee? Nordic Inertia tekee paikannuslaitteita asennon ja paikan ratkaisemiseen ja me ei tarvita GPS, eli me tehdään tämä inertiapohjaisesti ikään kuin musta laatikko, mikä ei ota mitään muuta tietoa kuin liiketietoa. Ja sen takia juuri esimerkiksi, jos mennään johonkin luolaan tällaisella, niin se GPS-signaalia siellä ei ole, mutta tämä ratkaisee kuitenkin, missä tämä robotti sitten menisi. Okei, eli pystytään sitten paikantamaan ilman GPS-signaalia. Kyllä. Sehän on loistava varsinkin juuri näissä luolissa ja muissa. Onko joku käytännön esimerkki, millaisessa pystyisi sitten käyttämään? No varmaan tällainen kartoitus, tai jos on nimenomaan tällainen pieni laite menee johonkin, mihin ihminen ei pääse tai ei halua mennä, niin tämä sitten kertoo esimerkiksi jälkikäteen, missä se on käynyt, tai sitten reaaliajassa kertoo, että miten päin ollaan ja missä mennään. Kyllä niitä niin kuin käyttötapauksia on todella paljon tällaiselle. Okei. Me ollaan sitten saatu tämmöinen musta boksi ja kiinnitetty se lappiksen selkään. Haluatko kertoa tästä laatikosta vielä jotain lisää? Joo, täällä on Automotive Grade inertiayksikkö Muratan tekemä laite, joka on riittävän herkkä, että se pääsee maan pyörimiseen kiinni, jolloin tämä tosiaan pystyy ottamaan sen niin kuin tarkan suunnan ilman magnetometriä ja sitten tarkan paikan siirtymisen ilman GPS. Ja sitten sen ympärillä on kaikkea, mistä ei vielä sitten puhuta, mutta niin kuin tällainen skaalattava inertiayksikkö on siellä sisällä, mikä tämän kaiken sitten pystyy tekemään. Ja sitten Nordic Inertial tekee siihen laskenta-algoritmit, jotka huolehtii sitten, että se paikka ei mihinkään esimerkiksi valu. Ja suunta pysyy niin kuin koko ajan tarkkana, niin kuin tullaan näkemään testissä. No niin. Eli käytännössä sitten niin kuin tämmöinen tarkempi GPS, voiko näin niin kuin summata tämän? No, joo, kyllä tietyissä tilanteissa tämä on niin kuin yhtä hyvä kuin GPS, jos olisi, niin kuin, mutta luolassahan ei ole GPS esimerkiksi ollenkaan, niin totta kai se on parempi kuin GPS, mutta mennään tällä hetkellä siinä niin kuin GPS:n tarkkuudessa tämän kanssa ja voi niin kuin jopa tunteja pysytään siinä tarkkuudessa sitten, mitä GPS antaisi, jos se toimisi maan alla esimerkiksi. Okei, no niin, hieno homma. Me varmaan lähdetään nyt sitten seuraavaksi Jussin kanssa kokeilemaan tonne meidän luolastoihin, miten tämä toimii ja miten meidän lappiskin sitten pärjäilee näissä olosuhteissa. Siellä on aika kylmä tänään, niin vähän jännittää itsekin, että miten pakkaset käy lappiksen jäseniin. Hei mitään, lähdetään testailemaan, niin katsotaan miten käy. Kokeillaan. No niin, siellä oli aika raikas pakkassää ja lappiskin niin ainakin uuvutti niin sanotusti toi pakkanen, että akku oli aika kovilla. Mutta mites meidän testi, miltä näytti, että pysyttiinkö kartalla? Kyllä, tämä oli kova testi, että siinähän oli varmaan 40, ulkona on 20 pakkasta ja täällä on 40 asteen gradientti, niin se on niin kuin yleensä kova paikka tuollaiselle inertiaratkaisulle, mutta tämä toimi todella hyvin, että kyllä me nähtiin koko ajan, missä me mentiin ja luolasto saatiin kartoitettua, että tämä on niin kuin tällainen live-näkymä tästä alkusetistä on, että täällä niin kuin sisätiloissa nyt ei GPS toimisi, mutta tässä kun nähdään tämä alkuträkki mentiin, niin me palattiin siihen noin metrin virhe, mikä nyt sallitaan tällaisessa inertiaratkaisussa aika hyvin, että nähdään missä me aluksi käytiin ja katsotaan sitä koko reittiä sitten. Joo, kyllä, juurikin näin. Toimiston käytävät näkyy selkeästi tuossa kartalla. Tosiaan puhuit tuosta 40 asteen vaihtelusta, niin miten se vaikuttaa? Avaatko vähän katsojille, että miten se vaikuttaa näihin antureihin?
No se on vähän samaa kuin akuissa, että kun kylmenee, niin tuossa akkutaso rupesi menee matalammaksi ja sitten niiden antureilla on yleensä sellainen nollabias muuttuu sitten, kun lämpötila muuttuu. Ja jos se on hyvä anturi, niin se ei muutu paljon ja sitten varsinkin kun meillä on hyvä algoritmi, niin se kompensoidaan. Eli silloin tämä pysyy tosiaan niin kuin tosi pohjoisessa koko ajan, vaikka on näin hurjat olosuhteet. Että oikein hyvin mennyt testi mielestäni. Joo. Näikö sä jotain kartalla, niin kuin, tai vaikuttiko se lämpötila jossain? Kyllä se vaikuttaa, kyllähän se on selvästi, että se on sitten tasalämpötilassa toimii vähän paremmin, mutta tässäkin huomattiin, niin ihan riittävä tarkkuus saatiin kyllä niin kuin vaikka oli ehkä niin kuin, ei nyt ennätyspakkaset, mutta todella isoja lämpötilaeroja. Kyllä, joo. Että pysyttiin tiellä. Kyllä, tiedettiin missä mentiin ja mihin suuntaan nokka osoitti. Kyllä. Hyvä. Me saatiin testi tehtyä, jätetään Lappis lepäilemään ja vähän latailemaan akkuja ja muistakaa sitten ottaa meidät sekä Nordic Inertial seurantaan, niin pysytte mukana molempien tekemisessä ja palataan sitten ensi kerralla ja kiitos Jussi, että tulit tänne vieraaksi tänään. Niin kiitoksia. Oli kiva testailla tuolla kirpeässä Kyllä, pakkasessa oli näitä. hyvä päivä. Kyllä, kiitos. Kyllä, kiitoksia.